Hi, this is Esko from the blog Fillarikesä. Address is fillari.blogspot.com. This video shows onboard footage of the local Bianchi Cup race. There's not any more speak nor background music in this version of the video, but some comments are made on subtexts. And whenever we pass the finish line, there's a stationary iPhone video clip showing another point of view. Thanks for the organizers, IBD Cycling Club and fellow riders, and of course the track officials. Sieltä on taas mukana. Nyt painaa edellä. Joo, nyt painaa. Hyvä, hyvä.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jonoon! Paljon solko sulle ja nopeammille. Se on viimeisenä kirjaksi, sulla loppu mäkin vauhti. Joo, oikeastaan loppu niinku. Sitten takaviikalla tulittiin, että tässä me mennään lujaan. Sitten ei ollutkaan vauhtia enää vikalle.